Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään pelaillaan Ghost Recon Breakpointin betaa. Tom Clancy's Ghost Recon on siis pelinä ja mennään kattelemaan, että mitä tällä pelillä on tarjota meille. Tai betalla. Siitä Ubisoftin logot. Welcome vähän alkuhommia. Welcome to Aurora 2.0. My name's Jay Skell. Hautomo 2.0. You've been invited here to innovate, to invent, and to create. No niin. Loistavaa. But we're also asking you to do the most important thing with your lives that you can do. Aha. Here, away from the rest of the world, we will build the tools to lead the planet into the future. A completely sustainable economy. Kuulostaa täydelliseltä. A blossoming environment. Safe homes, security for your liian family, and a community where innovation is celebrated. The generations that come after us may forget all about us. Okay, tulevaisuuden meininki. They will thrive because of the work we do here. Aurinkopaneeleita silmin kantamattomia. Thank you for joining Skelltech in a rule. Rupee vähän pätkimään kuva. Operation Greenstone. As the leader of the Spec Ops team of 32 Ghosts. Go. Selvä. Muutama ghosti siinä niin sanotusti. Muutama hassu. Operation Greenstone. Pacific Ocean. Aurora Archipelago. Katsotaas, päästään luomaan näköjään hahmoa. Vaikuttaa sille, että joo. Tuli toi naama, ei tarvi olla mikään ennustaja edes. On taas maili sitten, tai siis mieshahmoja. Tuossa on näköjään generikki tuossa noin valmiina. Tuo generikki voisi olla itse asiassa ihan jees. Se on tietenkin, joku sanoi, että voi olla tylsä vaihtoehto, mutta se mun mielestä sopii hyvin tuohon. On tommonen niinku miehisen miehen näköinen. Sitten tota niin. Taas siniset silmät. Hiuksia kun vähän katellaan tästä. Mä pystyn sitä päätä kääntelemään tästä. Mohawk on tietenkin aina komea, mutta tota niin. Tuota. Vaihtoehdot on, että pitäisikö ottaa tollanen ja facial hairi. Tää on kyllä mun mielestä aika siisti tää mutton job, mikä jobs se vaihtoehto tossa noin. Pääseekö tää jostain sit vaihtaa sitä? Nimen oli toi noin. Se on ihan hyvä. Hiusten väri. Kyllä mä enemmän menisin tommosella tummalla. Toi blondi on ehkä vähän härskin näköinen. Joku ruskea tai sit tommonen tumma. Dark. Pitäisikö ottaa ruskea? Olisiko toi hyvä? Sitten että niin täältä pystyy vielä katsomaan näitä arpia. Tässä on näköjään jotain skaareja valmiiksi laitettukin tälle jo. Onko täällä ollenkaan arvetonta naamaa niin sanotusti? Saanko sen niinku pois tosta? Ei, se on siinä. Se on siinä ja se pysyy siinä. Tää vaan. Joo. No. En tiedä, itse asiassa. Tuo aika kova kyllä toikin. Sitten tulee niinku nenän päältä tommonen. Tuo sivusta tommonen. Toi kai yhtään huonompi. Tää on tästä kunnon arvomista. Otetaan toi, Scar B. Mennään tällä eteenpäin. Tää on hyvä. Tää on erittäin hyvä. Päästiin suht nopeasti tästä hahmonvalintaruudusta eteenpäin. Vähän tota niin rupee rätisemään näköjään täällä. Tilanne on päällä. Ei hyvä. Ei mennyt putkeen tämä operaatio.
Vaikka olin operaation johtajana oikein tässä. Että on vähän naama kipeä. Olisi ehkä vähän puranalle tarvetta. Veri valuu alas, onko tää väärinpäin tää jätä? Oh. Siellä on kopteri. Hän ropisee vähän ikävästi siihen. Sinne meni. Hups. Hupsista keikka. Noin. Saadaan oikein mukavaa lähikuvaa tästä kaverista. Ja siinä on sitten joku toinen epäonnikas kaveri vieressä. Ei mennyt kaikki ihan yhtä hyvin. Siinä sitten voi koettaa keräillä itsensä. Voi voi voi. God damn it. Matala ja möreä ääni miehellä. No, ei tästä nyt auta kuin vaan nousta ylös ja koettaa vähän niinku kerätä itsensä ja päästä eteenpäin. Vähän selvittää, että mikä täällä oikein tilanteena. Siinä on vähän ase kutsuvasti jo kaverilla. No niin. Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint. Tom Clancy nimellä mennään edelleen eteenpäin. Vähän ripottelee vettä ja siellä on näköjään Search for Survivors Investigate Crash Site. Siellä on ensimmäinen Crash Site, näyttää olevan suoraan edessäpäin ja G-stä näköjään vähän hiilaa. Se jonkun verran aikaa kestää tää. Nää sitomisleikit tässä. Tää ei ihan nopeeta puuhaa, jos on ihan näin pahassa hapessa kuin tää meidän äijä. Aika hyvin se siinä sitoo itsensä. Selkeä erikoissotilas saatiin heltit täyteen ja pistooli kädessä eteenpäin. Ei kai siinä sen kummempaa. Joo, katsotaan. Mitähän tuolla on tuolla Airship Air Station. Tommonen tuli tuohon. Interface, mitäs täällä on? Niin tossa on toi. Katso. Niin ja sen saa sen pois ja päällä. Saa noi tehtävät tuohon noin. Tuon kartankin saa tosta näkää pois. Oliks meissä siinä alun perin? Se ehkä ihan hyvä on tässä pitää, kun tuolla tää täytyy näkyä jotain helttihommia, syringejä. Mitäs tässä lukee? VR... Mitä? Summoning the Devil. Okay. Selvä. Selvä homma. Asia on harvinaisen selkeä. Tää flare loistaa aika hyvin tässä. Mennään vähän matalammaks tässä. Ketä räjähti? Noniin. No räjähti tuolla jotain. Pari vihollista. Saiskohan nää jotenkin hiivittyä täältä. Täältä takapäin. Yllätettyä kaverit. Tekis mieli käydä vähän. Antamas kaverille isän kädestä. Pääseekö tohon? Kiipee nyt siihen. Miksi ei kiipee? Mä oon kyykyssä. Onks tässä mitään? Ei tässä ollut mitään. Vaattelin, että tossa olisi ollut jotain kivaa. Tossa laatikossa. Onks mulla tää nyt äänenvaimia tässä aseessa? Oli. Nyt ei oo enää. Ja taas toista headshottia.
toinen headshot ja niskalaukaukset, niin kaverit mai. Siitä saa vähän 4-5 kuteen. Noin, siihen kanssa. 20 lisää. Onkohan täällä tota niin mitään tässä meistä. Noit pystyis kantaa kas näköjään, kun tossa toi toi carry. Mut tota niin en tiedä sitten, että onko tarvetta siihen. Frag grenade löytyi sieltä. No niin. Siitä löytyi lisää kutea. Nyt ainakin pistooli sammuksi. Sitä ei voi, tai sen suhteen ei voi valittaa ainakaan ollenkaan. Ja saatiin ensimmäiset kaverit hengiltä kanssa niskalaukauksella huomaamatta. Eivät tienneet voitsut, että mikä niihin oikein iski. Ja muuta kuin eteenpäin, tässä on ainakin joku laatikko. Katsotaan, löytyykö sieltä mitään. Sieltähän löytyy ase. Noin. Aha. Hetken aikaa ei näkynyt mitään siinä. Se vaihtaa hiiren rullasta ja sitten on näköjään... Täällä on vähän jengiä kuolleena. Press 5 to 9 and 0. Select an item to equip. Ok. Selvä. Se on kuollut. Kuollut mies. Mennyttä kalua, niin sanotusti. Siellä on seuraava kohde. Nyt meillä on sentään niinku rynkky kädessä jo. Tässä on vähän tämmöistä selviytymismeininkiä erikoissotilaana tetsaamassa tuntemattomilla mailla. Näköhän täällä niinku... Mistä mä pystyn ekuippaan itemeet noihin mestoille? No, en mä tiedä. Tässä nyt vielä. Jaa, nyt on niinku kasissa oli näköjään syringe. Siinä on hiili. Vitosessa on toi. Tota niin. Throw. Niinku granaattia. No joo. Tarpeeksi näyttää tässä nyt selata. En tiedä, pitäis mä ruveta millään granaatilla välttämättä täällä herättää mitään järkyttävää huomioa vielä. Kuinka paljon tässä on vihollisia? Kiinnostaa tietää. Tuollakin on tässä varmaan yksi äijä oli ainakin tuolla. Mä oon pari kaveri. Jos on se kaksikko siinä, niin se on nopeasti maissa. Tuossa on tommonen joku laatikko, niin käydään se kattoo. Täällä nyt aina muutama päänahkakin pitää napata. Ei vitti ihan ilma. Ihan pasifistina kuitenkaan liikkuu täällä. Siitä. Katsotaan mitä siinä boksissa on. Kypärä. Noniin. Loistavaa. Katsotaan tosta. Tää kypärä pää. Tuli heti tyylikkäämmän näköinen kaveri. No mut hei, on hyvä tuolla potta päässä. Tulee helposti pipi, ja kun joku rupeaa ampumaan sieltä vastapalloon. Tota, ei oo yhtään kiva homma se. Oliks toi heltti tossa jossain kämpän ulkopuolella? Sitä ei tästä löyty. Mennäänpä tosta ulkopuolelta. Me voi olla, en tiedä onkohan mulla ne täynnä jo, mutta käydään kattoo nyt kuitenkin. Tää rupeaa, tää väsyy aika nopeasti tää kaveri. Nousepa nyt ylittä siitä. Tää tuntuu täällä niinku ohjauksessa puolestaan muuten niin aika hyvälle. On vähän tämmöstä painoa tässä hahmossa ja huomaa, että niinku ohjataan tämmöstä erikoissotilasta, millä on vähän kamaakin päällä. Oli täynnä. No joo. Tulipa käytyy kuitenkin katsomassa. Muutenkin graafisesti oikein
oikein mukavan näköinen, itse tykkään kyllä. Ja täällä omalla kokoonpanolla niin pyöriikin ihan hyvin, että ei tarvii siitäkään. Sitäkään niin sanotusti harmitella. Jaha. Täällä kuuluu taas vihollisten ääniä. Mitäs täällä? Täällä on joku tommonen arkku. Käydäs kattoo se. Se täytyy luoti diivit. Noni. Sehän on ihan positiivinen lisäys tähän meidän inventoriin. Mm-hmm. Kova äänene juttelee siellä. Onks tässä vaan kaksi tyyppiä? Ja on tuolki vielä joku. Hmm. Kuoliks? Moi. Ne on maissa. Mitäs tähän tuli? Mikä merkki tähän tuli? Carry. Ah, se on joku pipo. Beanie. Okay. Se ei muuten vaikuta tähän hahmon ulkonäköön ollenkaan, vaikka sulla on pipo kypärä päässä. Niin. On mielenkiintoista. Katsotaas, minne sen beanie voi laittaa. Se on täällä kanssa, mutta se ei tarvitse ihan... Mitäs helvettiä? Plus 3. Saaks tuolla niinku lisää? Kymmenen, 3. Onks toi biiniä parempi? Tulkitsen, että mä nyt niinku oikein. Näköjään. Selvä homma. Siihen meni realistisuus romukoppaan pelistä. En tiedä, onks tän tarkoitus ollakaan mikään niinku realistinen, mutta... Mutta... Pipon kun vetää päähän, niin sillä pärjää aina mahtavasti. Mutta en tiedä, onko tässä joku asetus sitten, että... There's gotta be somebody. Noi kustomisaatiot sitten niin näkyis tällä hahmolla kanssa. Koska ei mulla nyt mitään päässä tällä hetkellä. Tää nyt on taas tällaista. Täällä on joku elo jäänyt. This is Weaver, come in, over! This is Weaver, come in, over! Anything? Who got? Aha, no niinpä tietenkin rupes paukkumaan. Hirveä telotus kuoli. Koeta siinä nyt selvitä sitten. Ei hyvälle näytä. Walker. Sorry, Weaver. Jaha. Punisari. Mikä John Prenthali. Tämähän oli tiedossa. Itelläkin etukäteen, että tää antas tää hemmo tässä pelissä, mutta mitä se nyt sitten, se kävi telottaa nyt jonkun tyypin. No niin, lähdetään tässä karkuun. Se on ilmeisesti... Joo. Vaarallisia vihuja nämä. Aha. Joo. Joo, parempaa. Kearia voi aina laittaa päälle. Noin huonommat noin. Mulla ei tällä hetkellä taida täällä olla mitään ihmeempää kampetta. Tää on vähän helikoptereita ja muita. Mä pitää mennä tonne 400 metriä tohon suuntaan. Siinä vähän kävi heikosti niille kavereille. Tässä alkaa vähän harvenee tää meidän porukka, mikä tuli tänne saarelle. Ei oo nyt... Ei oo menny mitenkään ihan täydellisesti tää homma nyt. Katsotaan miten lähellä noin... Viholliset tässä näin. Lähtis tästä vähän tetsaamaan ja kattoo. Tässä on joku aivan vieressä. Saisko tästä vielä sitten... otettua ne kivasti? No tuolla. Tuo tutka... Tai mikä lämpökamera tossa
kartassa, niin se auttaa vaikka vähän liikaakin, mutta... Ups. Sieltä pari kaveria maihin. Skill tutoriali. Mitäs tää skill menu allows you to specialize as a ghost. Each class has specific passives and class technique. Go. Start by unlocking your first class. Nyt me ollaan niinku tässä, missä me päästään unlockkaamaan. Okay. True crit, recoil reduction and damage resistance, kills, heal and extend duration. Extended duration, gas grenade. Extra healthy, bonuses with assault rifles and shotguns. Tää se vaikka nyt siitä. Se on nyt niinku meillä ja mitään muuta me nyt tässä ei niinku saadakaan, kun meillä on 0 skill pointsia per slot. Ei varmaan tuohon saada mitään muuta nyt. Siinä jäi jotain kampettakin. No, nyt se näytti meille vasta se skill pointtia, mutta me käytiin jo laittaa se tonne. Päästäis me tästä mistään alas silleen niinku ilman, että lähtee henki. Oh, hyvä, se osas tiputtautu silleen järkevästi tosta. Loistavaa. Sinne on 250 metriä seuraavalle helikopterille. Tuoletaan vihollisiin vasemmalla. Päästäis me sinne ilman viholliskontaktia. Katsotaan. Ei täällä ole pakko jokaista vastaan tulijaa ampuu välttämättä. Ollaan me tossa nyt muutama kaveri jo päästetty sinne vehreimmille laitumille. Se vaan miettii, että missähän tällainen. Tuolla on paljon. Onks tuolla... Mites paljon tuolla oikein on vihollisia? Tossa. Tuolla. Joo. Siellä on aikamoinen rypäs porukka. Ehkä me jätetään ne sinne niin, eikä herätetä mitään suurempaa huomiota tässä nyt. Jos ne, jos ne on sen verran sokeita, ettei ne näe tänne asti. Mä en tiedä, mikä noiden vihollisten etäisyys on, että miltä näkee sitten. Oho! Sieltä tuli joku DMR. No, granaatit on täynnä. Ei ne ilmeisesti huomaa meitä. Ei se haittaa mua millään tavalla. Mennään katsoa tää. Mayday. Mayday. This is Ghost Lead. Does anyone read? 5x5, Ghost Lead. Who is this? A friend. I got the radio from a ghost. This ghost still breathing. Ei ainakaan meidän ghosti tää muu. Chase the white rabbit. Or run with the red queen. Give me a sit rep. That can wait. Your man's getting medical treatment. Follow the trail behind the ancient ruins. Your destination is in the mountains between two waterfalls. No niin, hyvät tuntomerkit sille paikalle. Ei muuta kuin eteenpäin vain. Matka jatkuu kovasti eteenpäin. Tuolla jossain joku... Ei se nyt... muinaiset rauniot, ruinsit siellä. Tuossa on vähän jengiä edessäpäin. Varmaan täytyy noin toisakki tosta kieltää. Tuossa on nimittäin sen verran jotain sotilaita, että niiden kanssa välttämättä haluu joutua kautta päästä minkäännäköiseen kontaktiin. Hienon näköiset tiet täällä. Tässä joku autokin tuossa noin, mutta mennäänpä täältä ylitte vaan ja painetaan tota meidän kohdetta kohti. Tässä on kyllä ihan hyvin tetsailla täällä menee.
kuuluu vähän luonnon ääniäkin ympäristöstä ja niin edespäin. Nyt ei täällä ole mitään vihollisia hirveästi tässä vieressä. Tässä on kun sprinttaakin, niin kulkee, kuluu toi stamina näyttää kuluvan tossa. Mitähän sieniä oikein on. Aha! Näitä voi kerätä. Blue tear. Mitähän näillä tehdään? Voi tulla sienimettölle. Mä rupesin kattokin, että Winterstella ja kaiken näköistä kampetta näyttää keräävän tää kaveri tosta matkaa. Loisti vaan noin siniset jutut, niin kaikissa näköjään sieniä sit siinä niin, että tässä menee jotkut junaraiteet. Selvä. Vedetäis vähän kyykymmässä asennossa. Lähestytään tänne. Tuolla näkyy tuolla kartassa vähän kauempana joku vihollinen. Joo, siellä on siellä on joku parikin tyyppiä tuolla. Koska mä en vetää tästä ihan tetsausasentoa ja saisiko tästä kummatkin otettua jotenkin kivasti. Helvetti, menikö se tonne ainakin taakse nyt. Tässä on joku laatikkokin, mä haluaisin sen siitä kyllä. Nyt mä oon tässä ruinseella. Reach Twin Falls Mountain. Tää nyt ei ihan mennyt silleen, mitä mä ajattelin. Ne kaverit meni tonne vähän piiloon niin sanotusti. Saiskohan ne jotenkin yllätettyä täältä. Tuolla ne menee. Missä ne toinen tyyppi on? Voisin löytää senkin. Tänne huutelee tästä toisellensa. Katsotaan, pääseekö yllättää. Ups, siinä meni vähän kuteekin hukkaan. Tuli vähän hätäisesti ruvettu ampua siinä, kun huomasin, että se on yhtäkkiä siinä VKC edessä. Meinas tulla hälytys. Se on aika pitkät piuhat kaverilla siinä, niin kesti vähän tajuta, että mä olin siinä se edessä. Tässä oli vielä tämmönen joku arkku. Sit kredittejä vähän se. No 2.1 kilsaa matkaa tonne meidän seuraavaan kohteeseen. Sitten on semmoisen valinnan paikkaa, että otetaanko me tästä auto. Nimittäin nyt on kumminkin jonkun verran matkaa. Katsotaan, saadaanko me tuonne karttaan laitettua mitään Näin se paljon auta toi. Jos pistää tommosen, katsotaan tuleeko sitä mitään. Ei se mitään navigaattorin reittiohjeet meille sinne anna, että katsotaan pääseekö tätä tiet pitkin ajaa jotenkin järkevästi sinne suuntaan, koska toi maasto voi olla ehkä vähän liian paha. Voisin kuvitella, että täällä voi tietenkin tulla vihollisia sit vastaan. Ja tää pitää aikamoista mökääkin tää auto. Tossa on joku laatikko. Käydä se tsekkaamassa. Noin. Näköjään näitä kredittejä. Skill credits. Saa nähdä mihin niitä nyt sit pääsee käyttää. 1.6 kilsaa vielä matkaa. Ei muuta kuin kaasupohjaa ja menoksi.
oikeasti vähän harjoittelee ajamista, kun tuolla näkyy vihollisia sivusta. Toivottavasti ne ei kuule tätä meidän autoa. Ei tää kuitenkaan niin kovaa ääntä pidä, vaikka ihan hirveitä myökäänhän tää pitää tää auto. Tästä ei tarvitse tuohon minikanikaan päästä täältä kyytiin, että suoraan. Että siinä mielessä vähän ikävä. Jaha, semmonen tilanne. Katsotaas, mitäs tässä käy, kun ajaa tosta vaan läpi. Ei mitään hätää. Tärkeä joku laatikko jossain. Jääks ne ei lähtenyt perään? Onks se laatikko tossa jossain ylhäällä? Käydäs kattoo se vielä. Jos sinne pääsee tästä sitä kiipeämään. Pääseehän tää kaveri. Mietin vaan, oliko se laatikko nyt sitten tässä ylhäällä. Vai jossain alhaalla. En tiedä kyllä. Nyt jossain alhaalla se näyttää olevan se laatikko, no joo. En mä sinne. Mitäksän mennä, jatketaan matkaa tonne eteenpäin. Eiköhän me tässä nyt selvitä. Selvitä kuitenkin. Se on jossain aika lähellä alkaa olla tää meidän kohde tässä. Selvä. Onks se nyt niinku... Tässä on taas joku luota tossa. Käydäs kattoo tossa vähän alempana. Tuolla. Tuolla on tota ne. Laatikko, laatikko, laatikko. Näissä tsekkaamaan. Sieltäkin tuli näitä kredittejä. En tiedä mitä niillä nyt sitten... Oi vittu! Pääseekö sitä näitä takas ylös? Meinais käydä heikosti. No niin. Kyllä, kyllä. Ja saa olla varuilla tuossa kallion kielekkeelle, ettei tää kaveri tipahda alas. Innokkaasti meni siitä. Alkaa olla vähän väsynyt, kun juoksee tähän ylämäkeen. Mennään tonne. No, ajetaanko nyt tää loppumatkin sitten? Ollaan sen verran läkähdyksissä, niin... Kaasua. Ha. Nyt näyttää rupeaa näyttää silleen, että tässä niinku pystyy liittyy muiden pelaajien kanssa, kun tää alku on ollut tämmöistä vähän niinku prologia tässä, kun tässä on kaikennäköistä prätkää ja helikopteria ja kaikkea muuta. Ilmeisesti tää avoimen maailman totani, tutkimista varten niin sanotusti tuotu tähän esille. No, siistin näköinen laitos näillä täällä. Stop right there. Aha. Perinteisesti valolla silmää. I was invited. Who the hell are you? Another one. You can always turn around and go back down the mountain. Things are a little tense, you know. Just watch how you handle that weapon. We don't allow shooting in Erewhon. Tähän nää oikein on. The cave, so we call it. Erewhon, okay. Get in. Selvä. Siisti olonen. Katsotaas, minkälainen luola täällä oikein odottaa. Hieno nimi ainakin toi Erewhon. Vai mitä se nyt sanottiinkaan. Noni, aseet on selässä. Ystävällismielinen luola. Katsotaan. Tää on aika vehreän näköinen paikka. What is this place? Jumalauta. Ihan siisten näköinen mesta. On rakennettu tänne luolan sisään. Kun on base kautta kylä vai mikä tää nyt oikeesti onkaan. Täällä on aika tämmönen turvallinen paikka ja ainakaan kovin monesta suunnasta pääsee hyökkäämään päälle, jos
niinku siitä kyse. Join kautta invite players. Okay. Onko täällä muita pelaajia tuolla noin vai mitä nämä on nämä Sanknatit ja Toni tuo 7800 ja kaikki muut. Näyttää olevan. Se on vähän tämmösen Division tyyliä tää. Hubihommat ainakin tässä näin. You boys are right or what? We're the only two left in our chalk. No radio, no drones. Between the two of us, we got two rifles and eight mags. Locals got water here. And some supplies. Vähän kenttäpullosta juomista. Can you believe this place, man? God damn. My mind's blown. Yep. And they're friendly more or less, but they're still keeping us on a short leash. You boys know what took out our birds? No clue. But there are definitely hostiles out there. No, so aika selkeä homma. Out there were calling themselves wolves. You know who we're dealing with? Wolves. Now you're dealing with me. You the one in charge here? Who's asking? My call sign's Nomad. I'm the officer in charge of this operation. By operation, I assume you mean the massively wild screw up. No, niinkin voisi sanoa. Man, you playing nice? Vanha kaveri rupes vähän a bunch of grunts falling from the sky into our laps, honey. Well, someone sank a naval cargo ship off the coast. Then the entire archipelago overall went dark. Now we were sent here to figure out what happened. Next thing we know, our choppers were taken down. Almost half of my soldiers are dead. Niin, aika ikävä tilanne. Best we can tell, some kind of military takeover. Sentinel, military contractors, they put this place under martial law, using the old boot in the neck technique to enforce it. Skeltech is still making all the high-tech stuff they always make. Except maybe now they're making more weapons. Not exactly the libertarian utopia J-Skell advertised. No ei, kyllä kieltämättä on. Where can I find J-Skell? The head of Skeltech himself. Mm. We haven't seen him, but his drones are keeping an eye on his islands. So you think he's still a part of this? We're just not sure why. Joo, ei tää kyllä lupaavalle vaikuta. I'll put figuring it out on my to-do list. Tai aina tämmönen utopia, niin se on vähän siinä siinä liian hyvää ollakseen totta, niin sanotusti siellä on aina jotain taustalla. One of your guys needs to rest, but he won't shut up. Calm him down, yeah? And then come find me. I'll give you the guided tour. Noni, kiva homma. Saadaan ihan opastettu kierros tänne näin. Mikäs sen parempaa? No niin. Täällä on vähän muitakin pelaajia. LMG compensator tai attachment objective. Selvä. Sitten SC20K. Mount Hodgsonissa näyttää olevan tommonen. Tässä on vähän samanlaisia juttuja mitä voi etsiä niinku siinä Saasta TV. Sui 78 ja tänne on löytänyt kaiken näköistä porukkaa. Liikenteeseen. Radiopauhaa ja niin edespäin. Täällä on näkää tää meidän... Täällä on joku muukin juttelemassa. Vähän erinäköinen, vähän harmaantuneempi kaveri tän kanssa. Täällä on paljon kavereita. Holt. Täällä Holtilla näköjään. Hey. Who are you, man? Nomad. Who's left? Who made it? Ei kovin moni. Just relax, pal. I'm doing what I can. You damn superhero. Pieni hymy saatiin kasvoille tälle meidän kaverille. Here. Mikäs Here's laitos se on? Superpower. Superpower. Okay. I can't find Midas. But Weaver... Just relax, pal. We'll take care of it, all right? And the wasp. Yeah.
comms blackout, I can't reach the ship. But I'll talk to Matt Schultz, the big guy. He might have a boat I can use. Don't you worry. I'll come back with some help. Selkeä homma. Lepäile vaan, Holtti. Meillä on homma hallussa. Tai niin mä ainakin luulisin. Aika paljon on kyllä työn sarkaa niin sanotusti edessä. Et aika paljon tuli kaikennäköistä fitness-rationeita ja kaikkea syringeitä. Ja synksodronea ja intergreneidiä ja rocket launcheria ja mitä helvettiä kaikkea täällä oikein. What the fuck? Tuliko nämä kaikki meille vai mikä juttu? Missä on nearby, no way out, nearby. Totani, missä täällä on totani ylipäätänsä item wheel equipment. Mitäs tää nyt oikein? You can select which items are equipped with your item wheel. Click on the backpack slots to display and manage your item wheel slots. Go. Täällä on aika paljon kaikkea. Tänne nyt voi, mikä tässä on? Tässä on nyt flashbang. Sitten voi niinku vaihtaa tai muuta jos haluaa. Waterkanttiini. Pandake, niitä on näköjään loputtomasti. Syringeen on sitten tossa 4x. Okay. Tänne voi laittaa vaikka rocket launcher jos haluaa. Mielenkiintoista. Erittäin mielenkiintoista. Nyt on totani skill pointteja on nyt 10. Nyt niinku saa jotain ilmeisesti laitettuakin tänne näin. Mitäs totani rank rewardsi? Okay. Vihdeet skill pointteja oikein isketään kiinni. Pistolero. Katsotaan, mitäs muut täällä olisi semmoista hyvää, mitä voisi ottaa tästä. Class item medkitti. Tää on jotenkin vähän epäselvää. Ei täällä ole jotain ylhäälläkin tota niin. Close and personal perkki. Tästä acquire. Mikäs tää on? 15 pinnaa reload speed, 10 mobility. Activate night vision by pressing V. Sen saa siitä. Nyt mulla on vielä 9 pistettä. Otan nyt vaikka toikin sitten tosta. Sen saa siitä. Plus 20 bonus XP:tä. Otetaan se. Sitten tota niin. Equip extra perk to power up, better define your playstyle. Tuot saa vielä niinku lisää perkkislotin vai? Mitäs täällä on? Equip this perk to get this to effect while using handgun. Mitäs tää muuten oli? Perk, pack mule. 40 pinnaa maksimum ammo ja 10 pinnaa ammo pikappiin. 25 pinnaa maksimum ammoa. Coop kautta PvP. No joo, ne oli jotain tällaisia. Selvä. Tähän vaikuttaa menevän nyt hyvin nämä mun valinnat tässä. Onko se nyt sitten, että onko mulla nyt noit kaksi käytössä? Mulla on nyt vieläkin kaksi killpointtia. Täällä näkee vieläkin. Itse tää menee tänne näin. Mähän turhaan vetelin tohon noit. Ihan sikana noita. Mä oon vähän ollut pihalla nyt tän. Stamina regeni plus 20 pinnaa. Toi voi olla kans ihan kätevä. Burst fortti, movement speedi. Synksotrone. Sensorhäkki. Ehkä tuli tuhlattua nyt noita vähän
liikaa Intel-greneediä ja mitä kaikkea muuta. Täällä on niinku ihan sika. Tää on aika laaja tää nyt loppupeleissä sitten kuitenkin tää systeemi tässä. Täs vaikka toi tosta noin ja sitten tota. Mikäs tää on? Thermal Visioni. Toikin on ihan hyvä. Cannot be used in Ghost War. Automatic markings. Plus 25 metriä. Slim Shadow. Täällä on ihan sikana kaikkea. Ja Thermal Visioni voi olla ihan jees. Tai se vielä sitten tosta noin. Nyt onkin ne pointsit sit nollassa. No, siinä tuli nyt vähän kaiken näköistä napsittua tuolta matkaa. Missähän nuo meidän tehtävät oikein oli? Ja tähän loadouttiin, niin onks täällä niinku tota niin missions, objective, weapons, mitäs kaikki, operation, greenstone, one main missioni. Find a way to island, talk to Shulsh. Otetaan se vaikka tohon noin. Mutta tota niin, tällä kertaa mä voisin vaikka lopetella videon tähän näin. Katsellaan seuraavalla kerralla ja tota niin, paina peukku, jos tykkäsit videosta. Tilaa kanava, jos materiaali miellyttää ja haluat nähdä jatkossakin. Ja tota niin, näin edespäin. Ei muuta kuin mun puolesta. Moi moi ja seuraavan kertaan.